vuonna Dingo Joensuussa ja Kiteellä. Tämmönen välipysähdys tässä Hotelli Oskarissa jäi tänne elokuussa kuulokkeet. Katsotaan löytyykö. Todennäköisesti ei. Kiitos paljon Hotelli Oskar. Hienoa palvelua. Kuulokkeet löytyy. Saudivaivaisesti, tuo jontu ja sun kitara toisistaan. Aika rouhea saudi on. Mitä? Passos. Tuplataitoja. Jep, ihan normisti. Joo. Okei. Okay. No niin, Jouko, täältä tulos ja uraava. Mihin mennään? Kiteen ABClle. Matka jatkuu nyt Kiteelle. Oh. Old school. Kiteen ABClle. Päivällinen ABClle ja nyt lähdetään Leenan kanssa soundcheckiin. Joo, ja tää ei ollut, mikä se on, kaupallinen yhteistyö. Joo, on paljon pitemmällä. Niin joo. Ai niin, sori. Kiteen karhu. Tänään. Ei ole ennen tullut käytyä Kiteelle ja hauska ollut ainakin tähän asti. Jes, testataan. Mä oon mikkiä. Testataan. Mä oon mikkiä. Tjö. Jee. Hei. Tjö. Tää laitetaan tää avain. Se laitetaan tonne, tohon reikään. Paljon keskellä. Ei, just hyvä. Sieltä tulee joku auto. Mä nyt ajan tosi hiljaa. Joo. Nythän mulla ei enää mitään hätää millään keikkareissulla. Ei, vaan itseasiassa tää on ekaa kertaa näillä meidän Dingo keikkareissulla Leena tota... Ei, ota, mitä mä tein? Ajaa autolla ja... Kovaa jo. Hyvin menee. Kitee by night tai by evening. Tuossa on tuo kekäleen vaatekauppa. That's it. Mikä on lauantai, illan on meininki Kiteellä. Niin. Mennään pikku löydöt ottamaan. Keikalle reilu puoli tuntia aikaa showtimeen. Luu ulkona melkein. Joo, jos olisi kesä, niin varmaan vetäisit luu ulkona. No kyllä. Niin aivan. Oli ABC. 15 minuuttia keikan alkuun. Kaikki valmistuu. Tullaan tuon aattona meille kotiin tuomaan sen. Samaa reittiä kuin tultiinkin päkkärille. Ai mihin sä meet nyt? Mä lähden pesään. Tänään tunnin päästä. Joo. See you. Jemi. Hei, Macarena. Hei, Macarena. Kiteen karhu, kiitos paljon. Nyt mennään hotelliin ja tota, kuskina on tietysti Lende. Niin, Euroviisun voittaja. Mun pitää parkkeerata. Eiköhän lähdet. Joo. Kite on nyt taputeltu.